yli 100 000 järveä, pitkä rantaviiva, runsaasti metsiä, laaja maa-alue. Vanheneva tasavalta, vähän asukkaita, ei omaa valuuttaa, ongelmissa omavarainen. Työuria pidennetään, kaikille ei riitä töitä, pankkeja elätetään. Perusturvaa kavennetaan. Kapitalistit vaativat halpatyövoimaa, irtisanomisia, lisää valtionvelkaa. Perustuslaissa lukee, jokaisen omaisuus on turvattu. Kapitalistien pyhä pääoma pääsee veroparatiisiin. Pääministeri vetoaa isänmaallisuuteen. Kenen isänmaahan? Rikkaiden vai köyhien? Vasta kun pullahiiret rohkaistuvat rotiksi, vasta kun kanarianlinnut hylkäävät häkkinsä, tapahtuu muutos.